Joo, eli Xiaomin Mi Scooter 3 taisi olla kyseessä. Tää on vähän rujalla käytöllä olla. Ja kaikenlaista. Meillä meni paneeli ainakin jonnekin vaiheessa hajalle ja tuo juniori tilasi siihen jo uuden ja vaihtoi sen. Ja nyt tulee edelleen vikailmoitusta HAL-anturista eli asentoanturista. Vikakoodi 18. Ja koska ei muuta kuin tule kuin sellainen, niin mulla on tietynlainen epäilys siitä, että meillä ei ole itse anturit tuolla. Taisinko mä käännettyä tuolta pikkusen. Tuolla ja tuolla. Et niissä ei ole vikaa. En nyt lähtenyt mittaamaan niitä tarkemmin, mutta että kaikki jos mykkänä olisi vähän erikoista ja moottoria en lähde huvin vuoksi vaihtamaan sen takia. Ja. Mutta sitten päätin, että mitataan ensinnä täältä paneelilta. Täällä tulee nämä. Olikohan se nyt tämä täältä. Tuolta mitataan tänne olevat. Anteeksi. Tästä tämä tulee, joo. Kyllä, tosta päästä. Se menee tuo isolle ohjauskortille. Eli tuosta pistokkeesta. Sinne vähän rautalankaa tai jotakin ja se kiertää tuolta ja bla bla bla. Tulee tuonne ja sitten tulee tuohon noin. Niin tuosta mittaus, kaikki toimii. Water detecti, niin en tiedä mitä merkitystä se sillä on, koska ei tää nyt näytä siltä, että tää on vettä saanut tonne sisäänsä ainakaan. Mut joo, siellä oli kaikki ok. Sitten mä ajattelin, mitataanpa tästä, mikä menee sitten moottorilla. Tässä on nuo anturien värit ja punainen, vihreä ja punainen antureilla värit, mutta se on, todellisuus on punainen, keltainen ja sininen. Ja siinä näkyykin reikä, kun otin vielä tosta. Huomasin, että punaisessa ei ole kontaktia tuon ja tuon pisteen välillä. Ajattelin sitten nopeasti ensimmäinen kokeilu, että onko liittimen kohdalla vika. No ei ollut siinä vikaa, eli nyt pitää ruveta purkamaan sitten johtoa, kaapelia. Luultavasti löytyy tuosta hienosti teipatusta ja suojatusta kaapelista, että siellä on jossain kohtaa rikki kaapeli. Pyörähtän rengas ympäri tai jotakin. Mutta ei muuta kuin mittailemaan. Ja ihan kuulkaa halppismittari. Riittää nyt varmaan, jos vaan ottaa semmosen, millä pystyy mittaamaan, että onko piuha poikki. Sillä pääsi tässä hyvin. Mutta katsotaan mitä löydetään. Löydetään tässä. Sieltä. Mikä varmaan löytyy? Nämä on vielä 2 näin kohtaa. Niin, tällä on jos vastaamme projektia. Siihen oli silloin tämmönen täällä on polttoaineputkia päällä. Joka ei koivaa polttoaineputkia. Voimakkaasti on hyvin toiminut koppaksi. Ja silloin siinä koitettiin. Right. Ja täällä pakko sellaista mistä. Se oli tiivistys. Joo. Käymme niin, sama paikka. Ja katsotaan, varmaan tuossa on että tummallisesti. Sama punainen johto. Ja sieltähän se oli. No niin. Sieltä. En tiedä kuka on tilannut, kun on tuon näköinen, mutta nyt tehdään parempi jatko. Sieltä se vika löytyy. Se vika löytyy. Aiemmin, en tiedä onko kuinka hätäisesti silloin on paikattu, mutta jostain syystä ei ainakaan
Mikälainen tinaus tähän on oikein yritetty tehdä? No, siitä se kuitenkin korjataan. Tinataan se kunnolla kiinni, niin ei ainakaan lähde irti. Eiköhän se siitä sitten. No niin, taas toimii. Ei mikään siisti jälkikojaksi. Mutta siellä laittiin vähän lisää johtoa toki kuorimattomana. Ei kuorittuna. Teinpä taas hyvin kiinni siihen lätään tuki. Niin kyllä se pysyy. Ja no sitten tuli vikakoodi 15 vielä. Jarruvalokin on hienosti teipattu äärinpäin siihen. Vikakoodi 15, mutta meillä oli irti täältä tämä jarru. Anturin tunnistin. Nyt kun se on paikallansa, niin laitetaan päälle, niin ei mitään. Lataa vaan kun on viuhassa kiinni. Kaikki toimii. Hieno. Miten tää sammo pitämällä pohjassa. No niin, ei muuta kuin kovaa ajoa. Hienoa.